she went up, Julia Eleonora, with Lafayette. Sanoit heille, pop laulaja, ei lapsena häpeää tunneta, ennen kuin joku sulle nauraa. Ei se musiikillista suuntautumista hyväksytty teidän savivajassa. Ei perhe sietänyt poppia. Ja ne sanoi, ei susta tähteä tuu, ja uuden lasi täyteen panee joku. Kaikki mitä valo koskettaa on sinun, Abdul. Mikä on tuo varjoisa alue? Se on Kerava. Et saa mennä koskaan sinne. Mie luppaan. Tänään Abdulin puolikas on huomenna leijona kuningas. Mie luppaan. Kiitos, kiitos paljon. Hyvät naiset herrat, Abdul Tuisku, Aboa Gospel ja Eleonora. Nyt on aika mennä ihan pienelle katkolle. Nähdään pian, muista twiitata. Noni, hopi hopi, katsomoon. Ei siinä ollut koko jakso. Mene katsomoon katsomaan loput.